Markus Heikkinen, IFK Mariehamn kaatui just 4-0 lukemin. Miten tämä oli näin selkeä ero teille? Varmaan se sitten saatiin tokalle jaksolle pari nopeita maalia perään, niin se tietenkin antoi meille virtaa ja sitten siinä ehkä huomasi sitten, että Mariehamnilla ei niin hirveitä panoksia enää ole. Niin tosiaan ensimmäinen puoliaika oli maaliton, 4 maalia toisella puoliajalla. Muutitteko te omaa peliä jotenkin tosi paljon siitä? Ei siis mitään ihmeellistä, että siinä oli kumminkin jo ekalla jaksolla hyviä juttuja, että ehkä vähän semmoista pikkusen kaikkea lisää yritettiin, pikkusen paremmin kaikkea hakee, että vähän aggressiivisemmin ja parempia syöttöjä ja aggressiivisemmin linjojen taakse ja siitä se sitten alko kääntyä. Tänään teidän prassipeli näytti todella onnistuneelta ja reagoitte nopeasti pallon menetyksiin. Onko tätä nyt sitten jotenkin saatu hiottua harjoituksessa paremmaksi? Ja se on jännä juttu, että kun saa harjoitella joukkojen kanssa, niin pystyy hiomaan monia asioita. Kumminkin tuossa kauden aikana, kun pelataan 3-4 päivän välein, niin ne joukkojen harjoitukset on enemmän semmoista palauttavaa ja valmistavaa. Hyvät 2 treeniviikkoa meillä tuossa ja kyllähän se jollakin tavalla näkyy sitten joukkojen pelaamisessa. Sulla oli tosiaan tänään viimeinen esiintyminen täällä Sonera Stadiumilla, siirto Ouluun ensi kaudeksi. Oliko yhtään tunteet pinnassa? No eipä sitä peliä ennen tai pelin jälkeen tai pelin aikana tule semmoisia hirveästi mietittyä. Totta kai sitten tuossa kun kiiteltiin faneja, niin tuli mieleen, että tänne ei sitten ainakaan kotijoukkueen paidassa tuu palaattua. Että semmoista se on yhden aikakauden loppu taas. Mut hyvillä fiiliksillä, että totta kai toivois, että oltais ja toivois niin kuin loppuun asti, että päästäis meidän tavoitteisiin, mutta se jää nähtäväksi. Niin tosiaan, Kuopio on reissu vielä edessä, sieltä tietenkin voittoa hakema. No ilman muuta, että eihän tässä ihan hyvässä voittoputkessa olla ja tiedetään se, että voitetaan, niin sit voidaan katella, että mikä se lopullinen sijoitus on, että muuta ei voi tehdä. Kiitos paljon. Kiitos.